Tiiu Toijala ja Kit, te voititte äsken intermediate-luokan agility-radan. Onneksi olkoon ja miltä nyt tuntuu? Kiitos, aivan mielettömän ihanalta. Siis tosi huikeeta, en oikeastaan olisi uskonut, että voitettaisiin. Niin tämä oli ilmeisesti siis teidän ensimmäinen nolla ylipäätään kolmosluokassa koskaan. Kyllä, joo. Ei olla kauhean montaa kisaa vielä kolmosissa oltu. Ja vähän Elinan tsemppaamana lähdettiin kokeilemaan, että mahutaanko karsintoihin mukaan. Ja sitten mahuttiin ja sitten tässä me ollaan. Oliko tavoitteena siis tehdä nollia vai nauttia tunnelmasta vai miten lähditte kisoihin mukaan? No tavoitteena oli etenkin nauttia siitä, että mä oon pitkästä aikaa täällä. Elikkä mulla on ollut aika monen vuoden tauko, että on päässyt edes karsintoihin ja mennään vaan rata kerrallaan ja nauttia. Ja se, että päästään tänne kisaamaan, koska mun mielestä karsinnoissa on ihan paras tunnelma. Ja nyt yhtäkkiä te oottekin kokonaispistetuloksissa siellä 7, eli hyvältä näyttää, hyvältä näyttää niidenkin osalta. Miten ajattelit pitää nyt hermot kurissa sitten loppuviikonlopun aikana tulevilla radoilla? Kyllä mä luulen, että mun hermot pitää aika hyvin, joo. Mulla on ollut semmosia haasteita elämässä, että jotenkin nää vaan tuntuu siltä, että niin kuin helpolta sen jälkeen. Että kyllä mä tiedän, että mä pystyn keskittyä. Että ei se siitä, nautitaan vaan. Jees, mahtavaa. Hei, kiitos haastattelusta ja paljon onnea tuleville radoille. Kiitti paljon.